Hei ja finaali alkaa! Dreamhackeille Ruotsiin. Se on se ikään kuin se palkki, että se matka sinne oli siisti, mutta se oli melkein enemmän näkee se. Niin, se on niinku muuttunut. Meillä se ei mikään palkinto kuin rangaistus. Mutta mitä mieltä olette niinku siitä? Onko se niinku muuten ratkaisevaa? Jos on tosi hyvä peli, mutta se loppuu vähän niin ja näin, mutta jos kokemus on muuten hyvä. Nimenomaan nykypäivänä halutaan, että jengi miettiä, että mitä se tapahtuu, keskustelee foorumeille siitä ja kaikki esittää eriäviä näkemyksiä asiasta ja saadaan pidettyä sitä Alan Wake-ketjua sen pelaajan esimerkiksi foorumeille ylhäällä. Tämähän on perimmäinen syy, minkä takia se on sellainen mysteeri. Se on nimenomaan pelaajan ensimmäinen asia siinä. Kuten mä olin sanomassa, niin hyvin harvoja tulee mieleen, mitä on.
niin mä en mitään muuta ehdottanutkaan itse asiassa. Niin, eli siis se oli se sun panos sille käsikirjoitukselle, mies pissaa kaikki kuulee. Joo, no ei se kuuleminen ole niin oleellista, vaan voi pissaa. Niin, niin, niin. Okei, mutta ehkä meidän pitäisi tässä pelaajakäyttössä puhua vähän peleistä, ehkä digiexposta, mikä fiilis jengillä on jää, nyt eikä olla pyöritty niin kuin saatu tätä hallia edes takaisin, mutta mä en ole varmaan koskaan lauantaina nähnyt niin paljon jengiä kuin täällä oli nyt lauantaina. Mä en ole varmaan koskaan nähnyt. Lauantaina oli kävijä ennätys, eli kiitos teille kaikille, oli 36 000 ihmistä täällä yhden päivän aikana. Se on aplodien paikka. Marjohan täyttää 25 vuotta tänään. Puhuttu nyt yhtä tärppinen kaiken. Täyttää eri maanosissa eri aikaa. Joo, 3 voittoa, eli best of 5. Mutta Entomon pitää voittaa 2 kertaa, koska se tulee losers bracketista. Aivan hyvä tekemäisyystyöstä. Aina Marjo sitä, Marjo tätä. Marjo, jos sä kuuntelet teet, niin sitten kaatree.